Tervetuloa uuden videon pariin, ja syy miksi olen näin uupuneen ja väsyinen olonen, olen tehnyt kaksi viime vuorokautta tehnyt ulkomaalausta, ja meillä oli sellainen nostin vuokralla ja tehtiin sillä sellaisia kevyitä 16 tunnin päiviä. Mulla on niin kuin kaikki paikat aivan juntturas ja vähän flunssainen olokin, kun tuli puskettua sen verran kovaa, mutta selvittiin. Nyt on talo maalattu ja kaikki on kunnos. Ja videoitakaan ei ole ehtinyt tulla. Ja sitten toinen juttu, mikä piti ilmoittaa vielä, niin on se, että ollaan saavutettu 5000 tilaajaa, mikä tarkoittaa sitä, että pitäisi keksiä joku 5 000 spessu. Tuolla oli ehdotettu ties mitä. Yksi paras ehdotus mun mielestä oli, että otettaisiin 5 000 sota. Mä en tiedä, onko se hyvä ehdotus, kai se on. Otettaisiin 5 000 sota ja sillä sitten tehtäisiin niinku sellainen spessu. Nyt ei oikein korona-aikana voi oikein mitään ihmeempiä tehdä, niin se olisi ihan sopiva. Otettaisiin sellainen ja mä en tiedä, se vaatii kyllä aika paljon järjestelyitä ja mä en tiedä oikein mitenkä se hoidettaisiin ja montako henkeä sinne hyväksyttäisiin ja ketä sinne hyväksyttäisiin, niin sekin on eri juttu. Tietysti se voisi olla vaan ihan sellainen My Day-tyyppinen video, että käytäisi tekees jotain. Mä en tiedä. Mä en oikeasti tiedä. Mutta mennään tähän videoon. Tämä video on nyt, että niin ja sitten kolmas juttu tuli vielä sellainen. Mä näin ettiin, laitan toi pilvi pyöriin ton. Niin, kolmas juttu oli vielä sellainen, että mun editoineista. Mähän tunnetusti editoin hyvin kevyellä kädellä. Ja tuossa oli yksi video, mä kokeilin editoida vähän rankemmin. Se oli toi... Mikähän se oli? Se oli toi Last Questin joku video, mitä mä editoin vähän kovemmalla kädellä, mitä normaalisti. Niin se sai paljon positiivista palautetta, mutta se sai yhden negatiivisen palautteen, josta mä olin heti, että tämä on kyllä niin totta kuin olla ja voi. Siinä oli sellainen kommentti, mä en nyt muista ketä se oli, mutta kommentoi siten, että eiköhän YouTubessa ole riittävästi näitä ylieditoituja videoita, ylieditoijia, niin siitä mä sain sitten idean, että okei, ehkä ehkä kaveri on niin oikeassa, että mä luulen, että tämä tyyli, että editoidaan hyvin kevyellä kädellä ja puhutaan skebeliä ja ei editoida mitään sisähengityksiä pois ja kaikki pienet tauot, niin jätetään ne sinne. Katsotaan, mihinkä tämä johtaa. Onko tämä niinku riittävän hyvää kontenttia, että jengi jaksaa oikeasti kiinnostua. Mutta mä jatkan tällä samalla linjalla. Sinne tuli varmaan 10 tai 15 positiivista kommenttia ja sitten yksi sellainen kysymyskommentti, vai miksi sä nyt voisi sanoa, että onko tämä nyt ihan, että kannattaako näin tehdä. Mutta mitä nyt tehdään? Nyt on kaikki kerrottu nämä kuulumiset. Nyt muurataan muureja, yritetään saada, mennään katsomaan hetken kuluttua tilanne, otetaan näitä helppoja tästä, kun näitä nyt täällä tarjoillaan. Näin. No niin, tuli pieni keskeytys. Sorry about that. Tällaisia darkia. Ja training potion. Mä säästän ton training potionin tällä yöllä. Mä oon menossa yövuoroihin. 3 yövuoroja. Mä oon aivan puhki. Saa nähdä, miten mä selviän. Mut se eka yöhän on tunnetusti pahin, että kun siinä käännetään totaalisesti rytmi ympäri, niin se on niinku se pahin. Olisiko tää? Täällä on singlet sopii tälle armeijalle ilmeisesti. Otetaan tää. Mä en nyt tiedä yhtään mitä tässä pitää tehdä, mutta se nyt ei varmaan mitään uutta. Mä en tiedä mitä pitää tehdä. Koitetaan breikata tosta. Jaha, sä lähit sinne. Okei. Okay. Tehdään tohon rööri, jos siitä menis sisälle. Ja menihän hän. Darkia siis mä en enää tarvi, ja tää on muurausvideo, yritetään saada vaan noin muurit tehtyä. Katsotaan vaikka tän
yökin jälkeen. Paljonko niitä muureja tuolla on enää? Niitä ei ole paljon. Ja noin. Tuliks tohon jumppi? Tuli. Siihen rage. Kingin ability kannattaa muuten uusille seuraajille. Kingin ability kannattaa olla... Voi jumalista, miksi mä friissannut tohon? No, friissataan siihen. Kingin ability kannattaa läiskästä hyvin varhaisessa vaiheessa, sen takia, että Kingin abilityhän antaa sille muistaakseni 10 sekuntia lisää aikaa puuhailla, ja jos sen jättää liian myöhäiselle vaikka auto-abilitylle, niin Kingi todennäköisesti ei saa tehtyä niitä kaikkea damakeja, mitä se olisi tehnyt siinä 10 sekunnin aikana. Että se saa pienen ragen siitä ja näin poispäin. Meidän queeni menee tuolla, sehän on hyvä. Kingi kiepsahti sieltä. Tästä tulee kivat lootit. Mitä tässä oli? 700 donaa ja... Mä oon tosi alhaisissa liigoissa pyörinyt nyt oikeastaan kaikilla akkoilla. Sen tähden, että en oo kerännyt farmaa, en oo kerännyt niinku hyökkäillä sellaisia oikeita hyökkäyksiä ja jäänyt kaikki niinku... Kaikki sellainen normaali toiminta pois, niin on sitten vähän tehty taas ja kevyempi armeija. Tällä on okei, tällä on vähän rajumpi armeija, mutta tämä johtuu ihan siitä, että tällä jäi yksi sotahyökkäys tekemättä. Se johtuu ihan siitä maalausremontista, että jos sitä ei olisi ollut, niin toki olisin tehnyt sen hyökkäyksen. Mä tein vain yhden hyökkäyksen, siis aamulla tällä. Ilmoitin kyllä klaanille, että... Mä en ehdi sitä toista hyökkäystä tehdä välttämättä, että nyt kiivetään nostimen kyytiin ja maalataan seuraavat 15 tuntia. Tai niin kauan aikaa, kunnes on valmista. Ja 15 tuntia siihen meni, että se oli illalla hyvin myöhään valmis toi projekti. Mutta nyt on hyvä fiilis ja itse asiassa tänään rupesi sataa vettä, että tää oli parempi kuin hyvä ajoitus tälle hommalle. 700. Mitä 40 tonnia vaan? Onpa surkea. Mä oon varmaan todella alhaalla. 2000 kippoa. No niin. Tehdään tällainen. Tehdään sellainen armeija, ettei tarvitse tota niin... Oho. Vieläkin hakee vähän ryhtiä, kun niin kroppa jumis, kun on ollut tuolla tota niin, nostimen kyydissä. Käytännössä. 2 vuorokautta, niin se vähän söi energiaa, pannaan tollanen ja pannaan noita ja sitten yksi hogi sinne. Mä yritän tehdä siis mahdollisimman darkkipitoisen armeija, ettei, no nyt siellä on poisoneita. Poisone pois, täällä kukaan pelaa klaanilinna. Rage Freeze, noi on sellaiset spellit, mitkä sopii vähän joka paikkaan. Me voitais vetää heti tää toinen hyökkäys tällä toisella armeilla, mulla on queeni tossa hengissä, ei tää nyt muuta kaipaa. Ellut voidaan lyödä muureihin, tosta näette mun muuritilanteen, siellä on 2 muuria menossa maksille, ja sitten enää 15 muuria, voitko te kuvitella, tää loppuu joskus. Enää 15 muuria, niin sitten... saada niinku leveliä ylemmäs, eli 6 miljoonaa kertaa 15 käytännössä, vähän reilut. Niin siinä on kaikki, mitä tän tarvii farmata. Ja sitä on kyllä farmattu, tää on ollut aivan uskomaton urakka. Mä en ikinä jätä enää mitään kylää, todennäköisesti, katsotaan nyt mitä tässä tapahtuu, mutta todennäköisesti ei jätä mitään kylää enää näin heitteille muurien osalta. Eli kannattaa vetää ne muurit maksille, kun nostatte. Että tässä oli elävä esimerkki. Kauanko mä näitä farmannut? Varmaan puoli vuotta. Pelkkiä muureja. Tässä olisi monelta mennyt fati, mutta se olisi varmaan muutakin mennyt fati, mutta se auttoi aika paljon, että oli toi Hammer Jammy, mihin oli puolet halvemmat rakennukset, niin se nopeutti todella paljon. Ja sitten oli vielä tota, niin, tämä, mikäs tämä nyt oli? Niin, että mulla on kauhean kasa näitä kyliä, niin sitten ei ollut niin nuukaa, jos tällainen yksi kylä vähän jumittaa. Näköjään mun pääkin vähän jumittaa, kun ei oikein puhe meinaa
tulla sieltä. Mutta nyt etsitään kylä, ja kun kylä löytyy, niin palataan Astialle. No niin, nyt löytyy jonkunnäköinen. Tää on kyllä ihan Collector Raidi ja tyhjä. Tyhjä noin niinku defuin osalta. Mä löysin tossa äsken yhden keräinraidin ja mä otin siitä ulkokeräimet niin sanotusti himaa. Täällä ei ole käytännössä mitään muuta defua elossa kuin tuo kotka tuolla keskellä. Ei kotka, vaan tuo TH. Lähdetään hakemaan siitä. Pannaan tuohon. Ei avata tuota TH:ta. Pannaan vaikka tuohon. En tiedä, oliko järkevä, mutta siihen meni. Sitten pannaan tuohon. Laitetaan tonne. Ja eiköhän toi funnelista mee. Sitten noi kaikki tosta keskeltä vaan. Valkkyriä. Näillä on kyllä suuri riski, että nuo lähtee kiakalle. Tuleeko ne sisälle? Tuli ne sisälle. Pannaan tohon toi rage. Toi oli level 1 TH. Tohon freeze. Tonne tollanen ja tää menee nyt laanaa ihan varmuudella. Tästä näkee heti. Täällä ei ollut mitään defoja käynnissä. Toi ulkokehä oli ainut, missä oli jotain defoja. Nekin oli tosiaan hyvin köykäisiä. Mutta joo, mä tän videon ideana oli se, että kun mulla ei ollut hetkeä tullut videota, niin mä ajattelin, että nyt on pakko tehdä, että ja kun eilen sai ton urakan valmiiksi, niin mä ajattelin, että nyt on hyvä tehdä, että saadaan jotain kontenttia, että se alkaa yövuorot, niin ei ehdi videota tekee, niin nyt tulee muutaman päivän breikki sitten videoihin. Muuten mä yritän tossa, videossa tuli mieleen, mä yritän tossa ladata tällä hetkellä tota meidän eräilyvideota, mutta kun se menee niin julmetun kauan, mä en tajua mikä siinä on. Siinä tota niin normaalisti menee joku, sanotaan, että videon pituus on 20 minuuttia, niin se menee 40 minuuttia uploadata, jos on niin kuin normaali tilanne. Mutta nyt tällä hetkellä mulla menee tuolle pikku tota niin YouTube-accountille, mulla menee 16 minuutin videon lataamiseen noin 6 tuntia. Mä en tiedä, siellä on vissi YouTube ruvennut tekemään sellaisia systeemejä, että ne pikku tota niin YouTube-kanavat, niin niillä menee huomattavasti kauemmin uploadata videoita kuin normaali. Sanotaan nyt sellainen parin tuhannen katto tai tällaisen tilaajan tota niin kanavilla, niin niillä menee sitten huomattavasti vähemmän aikaa. Mutta tämä video oli tässä. Tämä oli vaan tällainen pikku päivityspläjä, josta elossa ollaan ja voidaan ja hyvin. Ja seuraava video tulee varmaan tästä yövuoron jälkeen, kun mä tästä selviän. Kroppa on niin fyysisesti loppu kuin ollaan. Voi nyt se menee vielä henkisesti loppu, kun mennään yövuoroihin. Katsotaan, kuinka tässä jaksetaan. Se on moro.